On, ja siellä on pinkit ja kaikki, hei. Ei oo todellista. Oi. Kyllä tämä on kivulias prosessi. Sanoisin, että arvosana tälle aamupalan maiselle niin semmonen 8,5. Oi. No niin. Todella loimottaa. Me ollaan näitä nähty ennenkin, niin me nautitaan vaan. Ja näin on päästy reissuun. Kauppaostokset suoritettu Rovaniemellä ja lähdetään pikavauhtia kohti pohjoista. Siellä kuulemma revontulet jo loimottelee melkein. Pientä revontuleen alkua jo taivaalla on nähtävissä. Näyttäisi ihan siltä, että heti ensimmäisenä yönä joudutaan ihan tosissaan revontulia kuvaamaan, mutta me ollaan valmiita siihen vai mitä? Kyllä, sitä varten ollaan tultu. Että ostaa joku vesistö. Se voi olla, että Muonion joki itse asiassa sattuu tuohon vartin päästä, nimittäin loimahtaa vähän reilummin. Meillä pitää vähän niinku katsella jo paikkoja sillä silmällä, että lyö kohta autoparkkiin ja lähdetään kuvaamaan. Ja onko juurikin sumu tuossa joellakin? Näyttää ihan lupaavasti alkavaa, hei. Oi, miten Toyota taipuu? Taipuhan se. Tämmönen ei joo, jätetään tähän. Onko se pitkä matka? Ei, tuolla näkyy jossakin. Oota, nyt pitää mennä ulos. Huhu. Tämmönen stoppi. Oi. Todella loimottaa nyt. Hei. Nyt vaan nyt loimuttele. Joo. Nyt pitää alkaa keskittymään meillä Andin kanssa. No niin. Sitten mennäänkin silleen sokkona rantaa juosta. Oi. Tekee todella nättiä Häh? On hyvä. Kirkastuuko vaan? Oi. Nyt pitäisi saada oikeesti kuvia jo. Tästä saa aika nättiä. Yeah. Todella hyvältä näyttää tuo video. Paremmalta kuin... Katoppa tällä kameralla pystyy käsivaralta vetelee. Niinku... Ei tarvi jalustaa. Mutta tässä on nyt mulla siis 20 millinen, joka on vähän suppia. Niin mä en tiedä saisinko mä tällä. Kun tämäkin on... Se on itse asiassa ihan rantaa. Tai tänne lähelle. Joo. Ja... Ei... Nyt on oikeasti ihan jäätävän nätti. Noin 5 metriä minusta. Meikä yrittää naulata kuvamatkua siitä. Saisikohan mä tämä kamera sokkona tähän? Lähdetäänkö jatkaa matkaa? Onko siellä sumua? Ja kuten arvata saattaa, niin ruskareissu alkaa timanttisilla revontulilla. Ai. On mahtavaa. Ruskaretkeily, niin ei sen parempaa. Lähtekää kaikki nyt liikenteeseen. Vaikka ruskakin olisi mennyt siinä vaiheessa, kun tämä video on ulkona, niin kannattaa silti lähteä. Täällä on mukava. Naatiskelemaan. 2 astetta lämmintä. Se vähän huolestuttaa, että kun pitäisi vissiin nukkua paitsi vähän voi nukkua autossa. Mutta me jatketaan. Tämä ruskaretkeilijä arki on tämmöstä, että taivaalla loimottaa jatkuvasti kohtalaisen nätit revontulet ja ajeet jatkuvasti levikettä. Vähän levikettä, että mistä kuvataan ja ootat, että milloin taas räjähtää ja näin pois. Nyt se jää tuonne vasemmalle nyt. Näkyykö? Kyllä ne vähän näkyy, joo. En tiedä milloin sitä nukkuu, kun pitäisi auringon nousu kuvata ja näyttäisi vähän koko yölle, että revontulet loimottelee. On tuolla vasemmalla. No nyt tuonne Ruottiin tekee noita revontulia. Näin. Helppoa ja kiva.
On ja siellä on pinkit ja kaikki hei. Ei oo todellista. Oi. Mitä sanoo, Tämä on kyllä... On taas semmoista hommaa, että oi. Katoppa. Ihmisen tarvii ihastella. Tsiikappa pokani. Joo. Siellä on tuosta pinkkiä sävyä näkyy. Tuota ei hirveän hyvin silmällä nää, mutta... Joo. On nätti. Kyllä tämä on kivulias prosessi. Taas loimottaa niin tosissaan. Aukaistaanpa ikkuna, niin... Näin se meitä... Katoppa tuonne... Katoppa Antti mitä tuolla näkyy, kato! Korona, ei Pertti, onko tässä joku vesi? Koitapa ajaa autolla. Taas on niinkö äsken purki kunnon korona-aukkoa ja... Nyt ei oo niin kirkas enää, se ehtii jo himmetä taas. Mutta tässä menee niinku ikä ja terveys ennen kuin me ollaan kilipparilla tätä vauhtia. Vittääkö se vaan kylmästi? En tiedä. Ei tuo ehkä niinkö... No niin, tuuhan siellä. Siellä on sumua ja... Koko taivas on täynnä tommosta ihmeellistä revontulisuttua. Meniköhän se siinä? Ei myöhästytty kyllä kovin paljon. Erinomaisen hyvää huomenta täältä Suomen Kilpisjärveltä. Pakkasta on joku noin äkkiseltä sanoisi, että 20 astetta. Ei välttämättä ihan niin paljon virallinen. Siellä se saana möllöttää ja Kilpisjärvestä nousee tuommoinen 50 metriä, paljonko on korkea? Sumupatsas. Taitaa olla ensimmäinen näin kylmä yö. Ja nopea kahvia järvelle. Tämä on niin mukava nukkua 4 tuntia ja lähtiä. Ei valtaan nukkua, pitää pakko vaan päästä tuonne liikkeelle. Lähestymme salaista kohdetta täällä erämaassa. Ja se tuulee noin paljon tuolla järvellä. Eikä täälläkään näköjään oo sumu. Mutta joku saattaa tunnistaa tämän, mutta saa kertoa kellekään. Nyt hei kannattaa olla tarkkana, nimittäin paljastan paikan, missä saat hyvän kuvaa puhelimella, kameralla, ihan sama millä laitteella, niin saat todella näyttävän kuva. Eli ollaan siis tietenkin Sahkalijärvellä ja tuosta. Onneksi tuohon on kasvanut joku tommonen näre, tommonen oksa, et se on enää ihan niin helppo, mutta aurinko nousee. Meillä olisi tuolla poro, eli tuolla. Ja lähdetään katsoa, jos saatais poro kuvattua tuota. Mutta on tämä vaan. Oli täällä hyvä tulla taas käymään. On tää hieno paikka. Tää on kerrassaan yksi Suomen hienommista. Varsinkin Ruskalla. Reipas aamu-uinti siitä. Pikkusen mukavaa hommaa. Jari on semmonen taiteilija persoon. Sen on siis minä. Se on eri. Eikö niin, se oli Jarsse se taiteilijaperä. Mennään sekaisin nykyään. Kuka on kuka? Kuka on Jari, kuka on Jarsse ja... Näin niinkö... Jos olisi vähänkin aihetta, niin nousis pissahat. Tää on romuun vaan.
Onko meillä mukavaa täällä? On aika irti tuo ruska kyllä. Tippuuko vähän ottaa? Mitähän se sanoo? Tämä on tärkeä tämä unihomma. Tsekata kellosta, että pitääkö väsyttää vaan 3 tuntia 44 minuuttia. Lyhyt, heikkolaatuinen uni. Eli pitää väsyttää. Syvää tunti 38. Aika kovalla prosentilla. Puolet unesta syvää. Sanoisin, että arvosana tälle aamupalan maisemalle niin semmonen 8,5. Kylmyystä pikku miinus ja kyllä se sinne 9 miinuksen paikkeille pääsee ilman tää viileyttä, mutta muuten näyttää ihan mukavalta. Juokseva vesi. No, tuossa on kyllä virtaava vesi. Mikro. Tää on tämmöistä multitaskaamista. Nyt lähti näkään videokin Roneessa päällä, mutta ei se haittaa. Kuvataan samalla Ronea ja tässä on hauska spotti nimittäin. Tässä kun näkee tonne Norjan lumihuiput ja saana ja Tunturijärvi ja sitten siellä Andy samoille. Hieno mesta, kun tästä näkee joka suuntaan niinku. Me lähdetään Norjaan. Ehkä pizzalle, jos keittiö on auki tuossa retkeilykeskuksessa, niin ehkä pizza ja sitten Norja. En tiedä vielä minne. Sen määrittelee sään herrat ja sattuma. Täällä on ruska tippunut jo tässä Ylängöllä, niin aika lailla. Arvaappa meidän sijainti. Aivan oikein, me ollaan Tromssassa ja me aletaan ihan justiinsa päiväunille. Mitä minä äsken laskeskelin, että semmonen 3 tuntia noin olisi varaa niinkö nukkua tässä. Ja sitten jatketaan ehkä matkaa tai sitten ei jatketa, kun ei vielä ole tietoa. Jos näyttää vielä, että pilveen vettää yöksi, niin sitten saatetaan lähteä johonkin suuntaan. Narvikkia kohti ja ehkä Abiskoa kohti tai sitten ei. Täällä heräillään päiväunilta ja totta kai meillä on kunnon retkeilyautossa, niin meillä on tämmöset maisema-ovet. Pientä voi Jäämeren vienon tuoksu tavoittaa ja toisestakin ovesta näkee kartanolle. Meillä on hyvä olla täällä. Nyt me aletaan tekemään suunnitelmaa pikkuhiljaa tässä iltaa varten ja lähdetäänkö Narvikkiin, lähdetäänkö Abiskoon, lähdetäänkö takaisin Suomeen. Sitä ihmisen tarvitse kaikkia tietää vielä. Siellä auringon viimeiset säteet vielä oikealla. Jos oikein tarkkaan katsotaan, niin tuohon lumihuippuun iskee. Kun taas peruttu se Narvikin ja Abiskon reissu ja me ollaan menossa tuonne saarelle nimeltään. Ei ikinä muista. Mikä se oli? Kuitenkin niin sinne Ööringille sinne mennään kun siellä näyttää olevan selkeä ja Abisko saa vettää pilviä, niin ei meillä kiinnosta pilviä alle kylälähtiä se oli se Arnojalle, joo, Arnoja. Ja lautallekin päästään tuossa matkalla, mutta ei mitään, niin me lähdetään Arnojalle, niin palataan taas asiaan ja ollaan kuulolla. Niin kyllä siinä niinkö itsensä, mulla on yleensä semmonen fiilis, että minä on iso ja vahva, mutta sitten taas kun tänne tulee, niin tuntuu, että minä olen edelleen iso ja vahva, mutta ei ihan niin iso kuin. Nythän on siis semmonen tilanne, että me ollaan täällä lautalla menossa tonne Arnojasaarelle ja taivaalla loivotteli reposia, vaikkei pitänyt. Ja suunnistetaan tänne kuule. Laivan sisätiloihin. Täällä on meillä todella tyylikkään näköiset systeemit. Oliko pelkästään meille tämä koko laitos? Ja
Täällä näette muuten sitten Andy ja jätkellä on täällä aika hyvät repos. Hähä. Hähä. Sehän pitää ruuvata. Oi, onko sillä reposia? No onhan sillä, tiet. Anteeksi. Sitten taas nakellaan tuollaista linjaa pölyä. Niin sä pölynä pidät tuot. Ite Aivan just, että jopa, että onko se jopa semmonen niinku joku henki, joka tuolla pyöriskelee ja Otapa niin. niillä käy vähän kirkkaampana ja kuitenkin niinku ilmaisee ittiä ja sitten tanssii pikkusen ja... Onko tämä niinku henkimaailman hommi? Minä siis, siksihän tästä ollaan niin kiinnostuneita, kun tässä on niitä samoja elementtejä. Yhtäkkiä ilmestyy jostakin ja saattaa hyvinkin niinku vahvana loistaa ja sitten taas hiipuu pikkuhiljaa pois. On se kieltämättä, on se aika maaginen aina. Ihan pimiä tähet näkyy ja sitten yhtäkkiä se ilmestyy tommonen käärme tonne taivaan. Mutta ei se ei tästä häkellytä, me ollaan näitä nähty ennenkin, niin me nautitaan vaan. Aika siisti kyllä. Pakko myöntää. Onko tuolla kans? Ohon on. Se tulee niinkö... Vahaa! Hei! Nyt on takti. Nyt on Jarilla taktiset miehet. Tää on ihan huikee, hei. Tää on ihan... Täällä mennään lautalla ja katellaan revontuli. Ja tuolta se paukuttaa tommosen vuoren takkaa. Aika hauskasti. Siellä se kaari menee taivaan läpi ja tuolla on niinku parhaat sävyt. Oi vitsiko tanssii, kato tuon. Jäädä sinne. On. Tämä on makea manna. Oi. No niin. Otahan yksi tuuletus. Ota. Mikähän mä laitin? No vaaka vai pysty? Pysty. Joo. Oi. Mitä tehdään? Voisi tuohon jonkun säpinän kehittää. No onko se Tässä on vaan vaikea juosta, paha mennä niinku sillä lailla, että No onko se sitten, jos sinä tulet pikkusen viiveellä sen kanssa perässä ja meikä lähtee hilippuun. Meikä ottaa, minulla on ihan saakka, mulla katkia jalka silloin kun tehdään oikeasti kontenttia. Kato punaista. Ei oo on tosi. punaista. Käännähän, onko sulla sinne? On. Noniin. Loimua mä sanon, loimua! Wow. Ei tässä ole mitään järkeä. Täällä vaan... Siis... Revontulyennusteet näyttää Jemmamopissa, että ei pitäisi olla juuri mitään. Ja sitten nyt on tällä hetkellä aika himmeet, mutta jatkuvasti ihan niinku jäätävästi loimuttaa. Löydettiin huikea spotti tästä ajettiin katuvalot loppuun tosta ja merenranta. Hienoja heijasteita tosta. On tää siisti. Tää oli niinkö... Oltiin Tromsasta lähdössä Apiskoon ja sitten, että no hei. Mitä jos ei lähetäkään ja katsotte, että täällä on selkiä ja sinne taas tekee. Pinkkiä tekee tuon. Vesi vissiin nousussa.
Tuo on ylhäältä aika tyhjä, mutta tuommoista jälkipolttoa. Tuonne nyt tekee tuommoista ihan pohjoisen. Ja eiköhän tietenkin tuossa ajaessani läväyttänyt vielä kertaalleen mutta näytti siltä, että oli aika nopeat, kun se hyyty. Se tarkoittaakin vaan sitten sitä, että me päästäis niinkö paapaamishommi. Ja se jos joku on tärkeä. Se on tärkeää niinkö varsinkin tällainen nuorella ihmisellä, niin nukkuminen, niin se on niinku rahaa laittais pankkiin. Nyt on pakko tehdä tämmönen fiilistelyvideo, nimittäin täältä, mikä tämä saaren nimi on? Sitä näin, muista. Tämä kuitenkin täällä Norjassa, eli ei Suomessa vaan Norjassa, niin meillä on ihan puun takkaa tämmönen parisänky. Lämpimässä sisätilassa ja noin 15 minuuttia sitten viimeiset on siellä vielä, kun ne vaan tuli. Mutta katsotaan. Lämmin. Kaikki oli luksusta. Ja sitten, en halua lesottaa, mutta ikkunasta niin näkyy revontule. Siinä on. Siellähän on oikein komia ilma. Aurinko paistelee ja isot vuoret. Jännä lähteä katsoa, että minkälaista meininkiä se on. Nukuttiin erittäin hyvin. Kello on vissiin kohta puolta päivää. Ja niin sitä vielä tänään kerkii. Saatetaan lähteä tuolta Pohjoisnavaan. Se on yksi mikä on pyörinyt mieleen. No niin. Saatiin kavereita. Tulukaahan vain käymään täällä, niin tältä se sitten näyttää niinkö Arno ja saari tällainen päivänvalossa. Siellä kauniit lumihuiput. Pilvejä se nyt vetäis täälläkin. Onneksi yö oli selkeä. Jäämerellä on näkyy pilvetöntä. Aika luksus, saatiin ihan oikeat kahvit ja kunnon aamupalat. Tyttöjen kämpässä päästiin Andykäs oikein parisänkyyn nukkumaan. Mutta vähän näyttää siltä, että Etelä-Ruotsista löytää itsemme tänä iltana. Takapiha meillä näyttää se tältä. Me lähdetään lautalle takaisin ja niitä kulkee viikonloppuna vähän harvemmin. Olisi ollut aika hienoa ehtiä kiertää vähän Arnojaa enemmänkin, mutta ensi kerralla hei. Nyt suunnataan Etelä-Ruotsiin käsittääkseni. Ei Etelä-Ruotsi, vaan Keski-Ruotsi. Onko nyt let's go meininki? Let's go, now we go. No niin. Aina on vähän meininki. Nu vi komma. Oli kyllä hauska tuo yöpaikka. Oli. Tytöt oli niin ystävällisiä. Oli. Ja järjestänyt vielä meille niin kaikki hyviä. Aivan viimeisen päälle. Kyllä mä niinkö Suomesta alkaisin sitä öljyä vielä etsimään pikkusen syvemmältä. Että jos sitä löytyisi, niin saatais tämmösiä kivoja palveluita meidän yhteisillä rahoilla. Tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen. Monenko riviin niitä laitetaan? Mennäänkö 3? Kolmeen mennään. Joo. Kaveri näyttää sille, että miten toimimalla päästään semmoisen kaikkia tyydyttävään lopputulokseen. Tää on ihan uusi. Tää on kesällä aloittanut liikennöinnin, niin tää on kyllä tyylikäs paatti. Kohtalaisen vaikuttavat on maisemat täällä. Ammakin. Päästään maihin, niin sitten lähdetäänkin paukuttaa etelään kohti Kilparin kautta Suomen länsirajaa ja sitten Pellosta tai Muoniosta Ruotsin puolella. Siellä pitäisi olla ensin selkiä. No niin, näytetäänpä ihmisille, jotta rohkaistaan teitäkin näihin lauttahommiin Norjassa, niin ei tää oo tän vaikeampaa.
Kaveri nostaa kättä, se on aivan niinku huippu frendi. Meille pehti tulla tällä 2 lauttamatkalla tosta ja näin tultiin ulos, eikä kukaan ole euroakaan vailla, ei missään vaiheessa. Ei tää nyt niin vaikeeta oo. Toki me on Andyn kanssa kierretty maailmaa vähän sekin sokin ympäri ja välillä läpikin meidattiin mennä, mutta sitten Ana otti ratin haltuun, niin meikäläinen pääsi tekemään tosiaan live-hommia. We will enjoy our pizza. Yeah, it's really tasty and healthy. Näin. Piti ottaa pieni breikki, koska vuono näytti ihan tyyneltä. Itse asiassa tässä se ei ole ihan peilityyni, mutta siitä huolimatta niin äärimmäisen näti maisemat. Jotenkin silloin kun vuono on tyyni, äänet kantautuu niin kaukaa. Nuo vuoret. Päästään siihen, että tulee hyvä fiilis. Ja hyvä fiilis, se on elämässä kaikista tärkeintä. Tässä Mallan kansallispuiston tuntumassa, niin kuten kuvasta näkyy, niin käytännössä ruska on tippunut jo puista. Se on niinkö uskomattoman vaihtelevaa aluetta. Äsken oli vielä vihreätä, sitten oli vähän matkaa hyvänäköistä, sitten on tippunut ruska. Siinäkö sitten koitat taiteilijana ikuista kaunista ruskaa? Loukuukin, että tuntuu, että kuumetta nostaa, mutta pizza maistuu aina. Ja me aletaan nyt Andykas syömähomma. Missä on ollut muu? Karesuvannosta tultiin Ruottiin ja tässä on muutama tunti rallateltu Ruotsissa etelään päin ja katseltu taivaalle, että näkyisikö siellä niitä tähtiä. No eihän näy vielä, mutta tunnin päästä päästään Pilven rajan paremmalle puolelle eli Selkeälle ja on mielenkiintoista, jos tänä yönä nähdään kunnon reposet, niin kuinka ihmeellinen onkaan maailma ja tuuri myötäinen, niin täältä löytyy mikä tämä oli? Paharova, 60 kilometriä Paharovaa yläpuolelta. Yllättäen tähti taivas ja nähtävästi siellä vähän vihertää. Äsken siellä oli jo pikkusen reposia, että kyllä me vaan Antin kanssa ollaan melkoisia revontuleen metsästäjiä. Kyllä se niin on välillä, että joutuu myöntämään sen, että ihmeisiin ei pysty, paitsi Antti, tiedätkö mitä tuolla näkyy? Tähtiä näkyy. Että otetaan pakkia nyt ja katsotaan, että onko meillä kuitenkin vielä. Menikö se piiloon taas? Ehkä se meni piiloon. No! Aletaan nukkua, jos ei näy tähtiä. Väsyttää, kello on 1.12 Suomen aikaa. Kova reissu. Aivan siis kertakaikkisen ihanaa ja mahtavaa huomenta täältä Ruotsin maalta läheltä Överkaliksi. Ajettiin tosissaan sitten se, en edes tiedä kuin pitkästi, mutta jos katsot kartalta Arnö ja Saari Överkaliksi, niin kohtalainen huikonen ajettiin. Ja oikeastaan meille jäi vähän niin kuin vesiperää, että me ei sitten sitä selkeää taivasta riittävästi saatu, mutta joka tapauksessa perusasioista lähdetään. Aamupuuro, aamukahvi, strategian laatiminen ja todennäköisesti tuosta kohti Suomea ja Suomen luontopääkaupunkia eli Ranua. Nyt on saavuttu Suomen luontopääkaupunki eli Ranualle ja tuntuu siltä, että Jarilla taitaa aika kova kuume olla, että on kyllä pääsen tuntunut, että huh. Ja mitä on tulossa Jarsen kanavalla? Ehkä metsästystä, perokalastusta, valokuvausreissuja, revontulia, en mä tiedä. Kaikkia mielenkiintoista. Ei muuta kuin jos oot tänne asti kattonut, niin laita ihmeessä kanavatillaukseen, niin tiedä vaikka se palkitsis jossain vaiheessa. Minä yritän keksiä jotenkin hyviä juttuja. Ei muuta kuin ensi kertaa.